No niin, se olisi sitten taas kahvikoodari täällä uuden videon parissa. Tänään olisi tarkoitus JavaScriptin perusteissa oppia vähän lisää operaattoreista, mitä tuolla JavaScriptin maailmassa voidaan käyttää. Ja mennään pidemmittä puheitta tuohon koneelle, niin mä näytän, mistä hommassa on kyse. Mitä nämä nyt sitten on nämä operaattorit? No niiden avulla me voidaan tehdä matemaattisia ja loogisia laskelmia. Ja meillä on niin kutsutut aritmeettiset, eli laskennalliset operaattorit, joita on muun muassa miinus, plus, kerto, jako. Mä voin laittaa ne vielä vaikka tähän screenille näkyviin, niin tiedät vähän mistä puhutaan. Mutta siis JavaScriptissähän me voidaan tehdä ihan normaalia matematiikkaa, jossa on tietyt merkit, mitkä tekee tiettyjä asioita. Ja meillä on totta kai, jos me nyt vaikka tehtäisiin tuosta muuttuja, let sum, eli summa on 5 plus 4. Niin tässä tapauksessa me otetaan tämä laskutoimitus muuttujaan, ja tässä tämä operaattori on toi plusmerkki. Eli se on aritmeettinen operaattori, jolla pystytään tekemään laskentaa. Meillä voisi olla tuossa totta kai miinus, sitten meillä voi olla kerto, jako. Tällainen saadaan 5 potenssiin 4. Sitten meillä voisi olla jakojäännös. Ja jos meillä nyt olisi tuossa toi summa, niin tästähän tulisi 9. Meillä on lisäksi plus- ja miinuslaskuihin, jos halutaan korottaa tai vähentää yksi kerrallaan, niin meillä on semmoinen pieni shortcutti, eli pystytään tekemään näin. Sum plus plus tai sum miinus miinus. Eli sum plus plus lisää suoraan yhden tuohon summaan tai tähän muuttujaan tässä kohtaa, ja tämä taas vähentäisi. Ja näitähän meillä voisi olla tässä niin kuin useampi putkeen noin, ja jos me nyt sitten konsolille lokataan tuolta toi summa, otetaan terminaali taas auki ja node operators.is, niin saadaan 14, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Sitten jos me heittäisikin tuolta miinusta, niin saadaan 8. Operaattorilla laskemisessa pätee sama laskujärjestys, mikä matikassakin. Eli jos meillä olisi let calculation, otetaan vaikka 100 plus 300 kertaa 2, niin tästähän tulisi, toi kun kerrotaan 2, se olisi 600 ja 700, eikä 400 kertaa 2, eli 800. Eli sama laskujärjestys, mikä ihan normaali matematiikassakin, niin muista se. No jos et tiennyt, mikä tuo jakojäännös on, niin se menisi sitten näin. Eli jos meillä nyt esimerkiksi 10 jaetaan 2, sen jakojäännös on 0, koska se on jaollinen 2. Mutta jos me jaettaisiin 10 3, niin sen jakojäännös on 1, koska me ei pystytä jakamaan sitä suoraan 3. Sieltä jää 1 yli. Tämmöistäkin saattaa tarvita tietyissä tilanteissa niin tommosen, kun nyt tiedät. No, näiden aritmaattisten operaattoreiden lisäksi meillä on niin kutsuttuja arvonasetusoperaattoreita, joita itse asiassa tässä niin kuin äskenkin nähtiin. Eli kun meillä oli vaikka se summa 4 plus 2, niin se arvonasetusoperaattori on tässä, se on yhtä kuin merkki. Ja me voidaan myös tässä tapauksessa tehdä semmoinen shortcut, eli jos me haluttaisiin asettaa tuolle uusi yhteenlaskettu arvo, me voidaan käyttää tämmöistä sum plus yhtä kuin 8. Eli tämä shortcut on sama kuin meillä olisi sum on yhtä kuin sum plus 8. Me pystytään tollain tekemään nopea shortcut siihen. Ja tämä voi tehdä ihan millä vaan. Taas näillä merkeillä, mitä äsken näytettiin, eli miinus, vaikka jako, kerto, jakojäännös. Se tekee suoraan sen laskelman tohon. No, sitten meillä olisi tämmöisiä vertailuoperaattoreita, jotka on todella hyödyllisiä. Eli meillä voisi olla esimerkiksi, määritellään vaikka minimum speed on yhtä kuin 60, tai laitetaan itse asiassa tuollainen vähän kivemmin min speed ja max speed on yhtä kuin 120.
Ja nyt me voidaan niin kutsutulla vertailuoperaattorilla tai vertailuoperaattoreilla vertailla näitä arvoja. Ja voitaisiin esimerkiksi katsoa, että onko max speed ja min speed sama. Onko niillä sama arvo? Eli kaksi yhtä kuin merkkiä, niin pystytään vertailemaan, onko arvo sama. Ja jos me nyt toi vertaillaan tuolla konsolilogin sisällä, että saadaan se tulos, niin tämähän ei tietenkään sama ole. Mutta sitten me voitaisiin myös katsoa, että onko ne eri. Eli huutomerkki ja yhtä kuin tarkoittaa, että onko näillä eri arvot. No sehän on meillä true. Sitten lisäksi meillä olisi toinen tapa, me pystyttäisiin käyttämään kahden yhtä kuin merkin sijaan kolmea, joka katsoisi sitä, onko niillä sama arvo, mutta myös onko niillä sama tyyppi. Eli jos meillä olisikin tuommoinen min speed in string 60, ja me katsotaankin, onko min speed, tai jos me katsotaan ensin tällä, onko niillä sama arvo, tästä pitäisi saada true. On sama arvo, mutta jos me katsotaan, onko sama arvo ja sama tyyppi, sitten saadaankin false. Ja samoin me voitaisiin katsoa tässäkin, että ei ole sama arvo eikä sama tyyppi. Sitten me voidaan vertailla näitä muutenkin otetaan toi pois. Me voidaan katsoa esimerkiksi, onko min speed pienempi kuin max speed, onko se suurempi kuin max speed, onko se pienempi tai yhtä suuri kuin max speed, tai suurempi tai yhtä suuri kuin max speed. Mä laitan nämäkin tuohon screenille, niin tiedät millaisia vertailuoperaattoreita on olemassa. Sitten meillä on lisäksi tuommoinen vähän spesiaalimpi kysymysmerkkioperaattori, ja se tarkoittaa sitä, että jos tämä ensimmäinen arvo tässä statementissa on tosi, niin palautetaan tämä kysymysmerkin jälkeinen asia, mutta jos tämä on epätosi, niin palautetaan tämä kaksoispisteen jälkeinen asia. Eli tässä tapauksessa 60 plussa positiiviset numerot on aina tosia JavaScriptissä, joten tämän pitäisi olla nyt, me pitäisi saada toi min speed-arvo tuolta printattuna 60. Sitten taas 0 ja negatiiviset arvot ovat epätosia JavaScriptissä, eli jos tämä min speed olisikin 0, niin sitten me saadaan tuolta tuo jälkimmäinen. Eli me voitaisiin katsoa tässä, että onko joku arvo totta, tee tämä asia, eli palauta tämä, jos ei, niin palauta tämä. Ja sitten meillä on myös niin kutsuttuja loogisia operaattoreita, eli me voidaan katsoa, onko kaksi asiaa esimerkiksi, meillä on tämmöinen ja, laitetaan tuohon kommentiksi se, ja-operaattori, niin me voidaan katsoa tässä, että laitetaan tuohon nyt itse asiassa vaikka toi olisi 80, ja sitten me voidaan lokata täältä, että min speed on suurempi kuin 40 ja max speed on pienempi, toiseen suuntaan, on pienempi kuin 160. Tässä me katsotaan, onko tämä tosi ja onko tämä tosi. Ja tästähän meidän pitäisi saada true. Mutta jos toinen näistä ei olisikaan tosi, niin sitten me saadaan täältä false. Eli molempien pitää päteä, että me saadaan sieltä se niin kuin tosi. Eli jos max speed olisi, onko se pienempi kuin 110, ja sitähän se ei ole, niin tämä ei enää palautakaan meille true, koska toi on totta, mutta toi ei ole totta. No, sitten me voitaisiin käyttää tuommoista kahta putkea, mikä tarkoittaa sitä, että tämä on nyt tai. Äsken oli ja, tämä on tai. Eli onko min speed suurempi kuin 40 tai max speed pienempi kuin 110. Ja tässä tapauksessa min speed on suurempi kuin 40, eli me saadaan true. Mutta jos meillä olisikin sillä, että kumpikaan näistä ei päde, eli onko min speed suurempi kuin 90. No se ei ole sitä, eikä tämäkään ole tota, niin nyt meidän pitäisi saada false. Ja sieltä tulee false. Totta kai jos molemmat pätis, niin tämä palauttaisi myöskin true, koska molemmat päti, eli
kumpi vain päti niistä. Sitten meillä olisi lisäksi tuommoinen huutomerkkioperaattori, mikä kääntää arvon. Eli jos meillä vaikka nyt olisi täällä tai laitetaan vaikka truthi value on false, ja jos me tämä printataan, niin se palauttaa jo false, mutta jos me heitetäänkin siihen huutomerkki, niin se kääntää sen toisinpäin, eli totuusarvossa se tarkoittaa sitä, että se kääntää sen trueksi. Siinä olikin sitten tämänkertainen video. Kiva, kun tulit kattoon ja opittiin taas jotain uutta JavaScriptin perusteista. Käy ihmeessä katsoa mun aikaisemmat videot, missä puhutaan muuttujista ja datatyypeistä ja vähän muustakin kaikesta JavaScriptiin liittyvästä perusasiasta. Ja seuraavalla videolla varmaankin tullaan puhumaan sitten funktioista, mitkä tulee olemaan todella mehukas aihe ja mulla on siitä paljon sanottavaa. Mä oon myös miettinyt, että mä voisin ehkä tehdä semmoisen koodarin My Dayn tässä jossain kohtaa. Se voisi olla ihan hauska video, vähän eroaisi näistä opetusvideoista. Mähän teen full stack-kehitystä ihan päivätyökseni, niin pääsisitte näkemään, että millaista se koodarin homma oikeasti on. Mutta kiva, kun tulit katsomaan tämän videon ja kahvikoodari kiittää, kuittaa ja se on moro.